Nyt olisi sitten aika katsoa, että miten tässä... Nyt olisi sitten aika katsoa, että miten tässä Da Vinci Resolvessa tehdään ihan perusanimaatioita. Kuvauksen. No mä vähän siirrän tässä. Keskimmäinen piste alaa laittaa. Niin. Tuohon mustalle. Niin, sinne varmaan vieläkin alemmas ehkä. Se osuu ihan kesken. Joo, näköjään sen verran. Joo. Sen verran ottaa tuohon. Vähän kauemmas ammuttuna. Joo. Kyllä saa olla metsäman ilmeen. Come on. Missä tää on manual focus, kun mä en enää tarvii näin oikein. Europe's target. Oli vähän antikliimaksin ehkä. Come on! No niin, tällä hyvän tovin on räpläynyt... No niin, tällä hyvän tovin on räpläillyt näitä asetuksia. Johto on nyt laitettu tonne lattialistan päälle. Tässä on sen toinen pää on siellä Maxivision. Johto on nyt laitettu tonne lattialistan päälle kulkemaan. Kulkee tuolla ties missä. Tässä on sen toinen pää on siellä siikaverkon päätelaitteella. Sieltä se tulee nettiyhteys tänne. Ei, kun näitä roskeläppiä. Ai niin, ne tuli jo. Ne tuli tänne, ne tuli. Ei mennyt kuin vähän yli 10 päivää. Ne on paljon tuota Kiinan maata. Ei. No niin, niin. Joo, ne kuulepas. Joo. Se oli, mä sanoin, että puolen tunnin päästä, että mulla on kotona. Joo. Niin, tota... niin, niin sillä lailla tosiaan, niin... tarkenee, kun tipahtaa vettä. Tarkenee, kai minä tipahtaa. Ei siinä, se on lämmintä se vesi. Pitää vaan kato, tuota niin, niin... Nyt mehän ollaan Amazonilla, se on kuuma, niin shortsit vaan ja tuota teepaita ja se vierihattu. Vierihattu, joo. Niin, ja sitten avojalo varmaan mennään, tai mä otan kroksit tai jotkut, mutta ei näin tippuu, voi tipahtaa. Mä otan tuosta semmoisen ison repun. Joo. Lähettekö mä heti vai kohtella? No, se homma keski siinä vaan. No ei kyllä, että mä nyt tässä odottaa. Odottaa vaikka huomis. Niin, lähettää minun autolla mihin tarvitsee. Joo. No niin, alan mennä. Oli kameraa. Sitten käydään kattoon. Joo. Nyt on ihan riittävästi.
Tervehdys taas. Hommattiin tuossa naapurin isännän kanssa tämmöset hienot painot. Naapurin isännät. Tuotanto. Mahtavaa kangasta ja mahtavaa painoa. Tosi mahtavaa kangasta ja mahtavat paidat. Tuttava piiristä on tullut jo tilauksia. Ihan semmoisessa julkisessa. Tervehdys taas!